sitten taas tuota pikkupätkä intro. Ja sitten taas rippiä. Joo, en mä tiedä, periaatteessa joo. Että... Ja tuo on just semmonen, joka tarvitsee semmosen hyvät iskusanat ja hokemat. Eikä just se, pitää olla joku, jos pitää olla just jotain, I put my fist in your ass. Pitää olla joku tämmönen tosi niinku semmonen, että joka, no hetihän se kuulostaa, että pitääpä pistää fist in your ass kappale. Mut se pitää olla heti semmonen niinku, että se toistuu ja se on helppo ja sitten se on semmonen joku... Joo, tuolla vanhan liiton fiiliksellä, nätillä sanoilla toi kertsi, niin ei se oikein tänä päivänä niinku lordille pure. Se pitää olla aika jämäkkä se sanoma tohon melodiaan. Ja se simppeli se on hokema semmonen, joka ymmärtää. Ja sit niinku lisätä tavallaan bonukseksi siihen vielä jotakin. Lähtee sinne. Ja suuri pitää laulettukin tällä äänellä. Tuo on hyvä idea. Ja sitten taas vaikka scoot showdown, ja sitten tulee C-osa. No tämähän oli selkeästi paras biisi tähän mennessä. Ai joo! En tiedä mitä sanoisi. Mut varmaan tuo Schizodoll jää kyllä tohon niinku. Joo. No Lastalla tuli mieleen tuosta sun laulamista. No niin, mä varmaan laulellutkin sitä kato sitä. Mut melodiahan on ihan iskelmä. Säkeistä oli hyvä, B-os oli hyvä, kerts oli hyvä. Eli se tavallaan kokonaisuus on mun mielestä niinku selkeästi paras biisi tähän mennessä. Ai jätkä dikkas tästä, no niin, tämähän oli miellyttävää yllätys. Tossa kohtaa kertsi kasvaa se fiilis vielä ylemmäs ja sitten tuli se häntä siihen. Tuli ihan hyvä pointti. Nyt on niin alkaa olla ralleja kasassa. Täytyy sanoa, että hyvää matskua on nytten.